Tämän meidän Voimattava Nukketeatteri-hankkeen ja Tulilintu-projektin yksi tärkeä lähtökohta oli, että lähdetäänkin sieltä pois sieltä meidän teatterin omista tiloista nimenomaan sinne yleisön joukkoon. Tämä tarinahan pohjasi Feenikslinnun myyttiin, eli tähän tarinaan tulilinnusta, joka nousee tuhkasta ja syntyy niinku uuteen elämään. Eli meillä oli 12-17-vuotiaita nuoria ja osa heistä tuli näistä nuorisokodeista. Sitten meillä oli sijaisperheistä ja adoptioperheistä tulevia nuoria. Ja sitten oli ihan tuolta Itä-Helsingin lähiöistä nuoria, jotka oikeastaan tuli siitä kadulta mukaan. Sitten lopulta meillä oli siinä 15 nuorta tekemässä. Tämä teoksen symboliikka liittyy vahvasti siihen, että tämän leirin aikana ja tuossa teoksessa, kun lopulta sytytettiin tämä tulilintu palamaan, niin ajatuksena oli se, että jokainen nuori saa mielessänsä sinne liekkeihin jättää ne asiat, mistä haluaa luopua ja päästä irti. Näiden nuorten itse tekemät varjoteatterilinnut, tämmöiset hentoset paperista valmistetut sankarihahmot, niin ne nousi sieltä sitten voittajina. Tämä Voimattava Nukketeatterin ajatus tässä taustalla oli nimenomaan se, että nämä nuoret pääsee toteuttamaan itseänsä ja jotenkin sen taidelähtöisen toiminnan kautta saa uusia eväitä siihen omaan elämäänsä ja ehkä semmoista nimenomaan itseluottamusta, rohkeutta kokeilla uutta ja erilaista. Mua kiinnosti tässä Tulilintu-teoksen ilmaisumuodossa se, että se sanattomuus, sanaton teatteri ja vahva visuaalisuus ja musiikki jättää niin paljon tilaa omille tulkinnoille, niin että jokainen katsoja ja mukana olija peilaa sitä omaan elämäänsä. Samalla se on todella henkilökohtainen kokemus ja samalla yhteisöllinen, koska me ollaan kaikki sen saman tulilinnun ympärillä ja niiden samojen varjojen äärellä, mutta kaikille ne tarkoittaa eri asioita.